Moro kaikille ja hyvät uudet vuodet 2023. Tää on ensimmäinen videovlogi, mitä kerrotaan sitten meidän harrastajille, yleisölle ja miksei koko Suomelle tai maailmalle. Tämä vuosi nyt alkaa ja nyt on uusi vuosi, uudet kujet. Viime vuosi on mennyt ihan näppärästi ja se oli meidän ihan ensimmäinen tapahtumavuosi, minkä sitten järjestettiin yli 6 eri tapahtumaa ja jokainen niistä tapahtumista on ollut kaikkialtaan omalaatuinen, erikoinen, sporttinen, japaniautoja, laitasta laitan tapahtuma. Miksi me juuri tätä tehtiin? Juuri sen takia, jotta pystyisimme katsomaan juuri se soveltuva kohderyhmä meidän toimialalle. Ja tietysti kuinka enemmän erilaista yleisöä, niin sitä se aina parempi on. Tänä vuonna meillä on tulossa kaikista haastavin, mielenkiintoisin tapahtuma Will Speeders Festarit. Ja se ei tarkoita yhtään autoalan tapahtumaa, vaan se on monipuolinen toimintakeskus kaikille ihmisille, mitä me ruvetaan juuri teitä varten tekemään ja suuntautumaan. Meillä on musaa siellä, helkkaristi erilaisia artisteja ja plus sen lisäksi autoilevalle ihmiselle tekemistä. Täysin Fast and Furious ja Tokyo Drift -tyylisellä meiningillä. Katsotaan, mitä siitä tulee. Se, mikä on ollut ikävä asia tässä viime vuoden puolella, on se Instagram ja Facebook. Se on mennyt todella ikävästi. Me ollaan tehnyt niin kova duunia koko ajan päivittäin. Ja nyt meillä kävi niin, että meitä on blokattu. Lyhyesti tapahtui niin, että joku yritti murtautua mun henkilökohtaiselle Facebook-tilille 10 vuoden takaa, mitä mä oon omistanut. Ja siellä on ollut tuhansia ystäviä, kavereita, yhteistyökumppaneita ja tuttuja. Ja nyt kaikki on menetetty. Siitä asiasta mä kerron sitten myöhemmin, koska asiasta on tehty rikosilmoitus. Nyt kaikki, mitä te hausitte tästä nyt tietää. Kalenteri 2023. Eli meidän seuraavat tapahtumat. Hei, mä en kerro sitä nyt mitään. Katso vaan video ja kerro sitten vähän lisää. Ja katsotaan! Ai niin! Katsopa muuten meidän seuraavia sosiaalisia medioita, mitä löytyy tästä. Ja tehdään uusia seuraavia tapahtumia, mitä voitte seurata sitten meidän sosiaalisessa mediassa. Kuten grillausta, sellaisia pikku cruisingia, pikku miitejä, tapaamisia tai vaikka palkintojen jakoja. Joten nämä tapahtumat, mitä on tuossa videolla, eivät ole ainoat sitten vuodelta 2023, joten jääpä meitä seuraamaan. Ja meidän uusi Instagram-tili on Will Speeders _official, joten seuraapa meitä virallisesti, niin näet sitten kaikki uusimmat päivitykset sieltä. Ja hei, kiitos ja mä lähden jatkamaan uutta vuotta 2023. Jää! Ei tonne, sinne. Gotta let out the beast. Revolutionary guy, let out the streets. Locked in a cage, I'ma let out the. Wake up, get out the sheets. We came for one man, forget my peace. You take the west, I take on the east. I'ma put a